Lähtökohta Automoverin asentamiselle on tietenkin suunnittelu ja suunnittelun jälkeen sitten asentaa rajakaapeli. Ja käytännössä se asennus tehdään vain kerran. Se on myös tuleville kausille kerta-asennus. Ellei tule muutoksia siihen pihaan tai muotoon tai uusia istutuksia, silloin tehdään muutoksia. Rajakaapeli kiertää sitten sen nurmikon raja-alueita ja se asennetaan usein joko tämmöisellä koneella, jonka tekee se meidän ammattilainen, meidän jälleenmyyjä. Sitä me suositellaan ehdottomasti, koska asennus tulee silloin aina asiallisesti tehtynä. Ja jos asennetaan itse paikan päällä erikokoisia asennussarjoja, meillä on tässä esimerkkinä L-asennussarja, joka pitää sisällään sitten sen sarjan rajakaapelit, liittimet ja sitten nämä maakiinnikkeet. Ja maakiinnikkeellä tarkoittaa sitä, että kun se asennetaan nyt pintaan, niin siellä on tämmöisiä pusseja. Ja maakiinnikkeellä tarkoittaa tämmöisiä kiinnikkeitä, jolla se kaapeli lyödään kautta painetaan sinne nurmipintaan kiinni. Täällä on tämmöinen pieni aukko, jonka se kaapeli tulee sitten lyödään sinne maan pintaan kiinni. Tällä menetelmällä kaapeli asennetaan pinta-asennuksena ja tällä menetelmällä se upotetaan maahan noin 5 sentin syvyyteen. Tämä on vähän varmempi tapa, jos pihassa tapahtuu muutoksia, tässä käytetään paljon. Ja sen jälkeen, kun asennus on tehty huolellisesti, niin kone toimii täysin itsenäisesti. Riippuen koneen mallista sitten se pystyy ohjaamaan sitä applikaatiolla tai sitten nämä pienemmät koneet parhaimmillaan Wifillä. Eli saadaan kumminkin se sitten niin kuin langattomaan yhteyteen. Häiriötilanteissa kone ilmoittaa aina omistajalle sen applikaatioon, jos siellä joku häiriö on. Ja saman koneen pystyy kytkemään moneen applikaatioon, eli siellä voi olla monta eri valvojaa sillä koneella. Jos kone jää leikkualueelle jumiin, se ilmoittaa käyttäjälle, mikäli kyseessä on tämä etähallittava kone. Muutoin tietenkin sitten, jos ei ole etähallintaa, niin se täytyy itse visuaalisesti todeta. Joskus kone saattaa ajautua rajakaapelin yli, eli sen oman rajapinnan ulkopuolelle. Silloin kone pysähtyy välittömästi. Nämä koneet ei voi karata. Ja silloinkin se ilmoittaa sitten sille käyttäjälle, että mitä on meneillään. Jos miettii näiden koneiden talvisäilytystä, niin Husqvarna jälleenmyyjät tarjoaa tämmöistä talvisäilytyspalvelua. Ja jos teette itse sen talvisäilytyksen, tasalämpöinen varasto, pari kertaa sen talven aikana akkujen lataus ja meitä saa erilaisia seidentelineitä, joten nämä pystyy ripustamaan myös seinälle roikkumaan. Lisätietoa asentamista meidän verkkosivulta ja jälleenmyyjiltä ja meidän jälleenmyyjät on aina valmiita auttamaan teitä Husqvarna Automoverin asentamisessa.